No niin, moikka Varoni tässä näin, ja tällä kertaa olisi aika pelata Hunger Gamesia Public serverillä, jonka IP löytyy sivulta minecraftpvp.com. Vai pvp, joo, olisi minecraftpvp.com. Eli tässä on tarkoitus, että kohta alkaa peli. Ja sitten meillä pitää selitä mahdollisimman pitkään. Kokeillaan tämän kitti. Kit. Demo. Frosty. No niin, tournamentti alkaa yhden minuutin päästä. Nyt pitää mennä kauemmas pakoon. Tästä voi tulla aika pitkäkin jakso katsoa, että kuinka hyvin mä selviin. Mä yritin saada jotain tyyppejä pelaamaan mukaan, koska tää on helpompaa ryhmässä, mutta ei ollut mahdollista se. Ei, pitää päästä jonnekin piiloon. Mistä mä saisin helpoiten ruokaa? Ei vitsi, mä en pysty vielä rikkoa mitään, eikä mä haluu menettääkään tässä vaiheessa. Mitäs löytää joku hyvä paikka? Mennään tonne. Mistä mä löydän ruokaa helpoiten? Tarkoitus olisi nopein saada jotkut varusteet ja mennä hakkaan muita. Mä en kai, että se on paras tapa, jos saa pelaa yksin. Noni, ja kierros alkaa. Oh, itse kun täällä alkaa tässä alussa noin saa, että minä... Eikö tässä kai valmistautumisaikaa on minuutti? Ettei pysty sakka ketään. Tää mä teen lumipalloa. Onks joku ottamas näitä muuta? Ei vaan lakaa ihan älyttömästi. Tunne, tunne. On sama. Otetaan tästä vielä muutama. Niin huomaa aika moni liivaa tästä gameista, varmaan johtuu lagista. Ei se haittaa. Täällä vähenee sitten, kun porukka vähenee. Ja mä hoidan sen. Otas vielä pari puuta. Pitää muistaa kyllä lähteä sinne maan allekin. Nyt tarvitaan mitään muuta täältä maan päältä. En mä keksi mitään. Mennä. Tosta ehkä. No tosta vielä yks puu. Aina me tarvitaan nyt tietty. Oi vitsi, mä oon jäis. Tollanen. Sitten tarvitaan puutyövälineet. Vitsi. Mulla ei lautoja. Nyt on. No niin, emme tarvita montaa, koska voit hakkaa vaan muutaman tästä. Yksi. Se tästä tulee varmaan pimeetä. No niin, nyt alkaa taistelu niin kuin näkyy. Mitäs tuo tollanen? Ja nyt ette enää yhtään mitään. Koska se tarkoittaa sitä, että ehkä mä hakkaan sen yllä olevan ruudun väki, että näin jotain. Tehdään tommonen uuni. Tätä kuuluu aika pahasti hakkausta. Pitää vaihtaa tota. Ei noin iso. Ei noin pieni. Juuri sopiva. Pitää tehdä vähän hiiltä. Näinhän mä oisin tarvinnut niitä tukkeja. No, tehdään kivivarusteet sitten. Tai kivilapio. Niin mä laitais. Eikö se oo tossa? Eikö tossa?
taustalla kuuluu hakkausta. Mitäs mun pitää tehdä? Toi hämää liikaa. On mulla vaan yksi kivi. Mitähän mä näen lumipalloille edes tee, mitä mä sain tossa mun muodossa vai mikä se nyt onkaan. No niin. Please siltä. Olisiko sen saa vaan hyppää pari ruutu ylöspäin? Vaikka katon tosta noin. Neuvokaa sitten, jos tiedätte, että on jonkun paremman tavan tässä alussa. Mä nyt ajattelin, että tää on paras. Mennään vähän syvemmälle ja valmistaudutaan. Ups. Noin. Nyt me saadaan. Totta ja sitten me hakkaan lisää. Ironi. Hiiltä ironi. Oi vits. Nyt kuuluu, että joku on lähellä. Joku on tossa. Juoksi mun yli. Hyvä. Me saatiin soihtuja. No niin. Laitaas toi mun aukko kiinni. Ja syvemmälle mennään. Come on. Tää alku on tärkeä, saa paljon porukkaa tavettua ja sit saa niitten kamatkin samalla. Dirttiä tohon, että päästään ylöskin. Pitää kyllä muistaa toi ruokapalkkikin, että se ei kyllä ihan loputtomiin kestä. Mä en kyllä ilman iron miakka, ei kun rautamiakkaa lähde minnekään. Jes, hiiltä sentään. Ei saa XP:tä, no voi hyö. Ei kun saa. Vois tehdä enchantment table. Ei tässä oo ehkä tarkoitus niin paljon kämppiä. Sitten sitä rautaa olisi kiva löytää. En valittaa, sanotaan niin. Ennen me voidaan tehdä lisää soihtuja. Soihtuja. Yeah! Ups. Kaivetaan vielä vähän alaspäin. Itse mä menetän puolet mun ruokapalkista, kun mä kiipeen takas ylös. Pakko mennä ylöspäin. Tehän kiviarmorit ja vois käydä yrittää hakkaa jonkun. Olisiko tästä vielä? Katsotaan, jos on myös puolella. Löytyis joku ylläri. No niin, täällä ei oo varmaan mitään. No niin, mä kuulen taas sitten joku. Mitä? Mitä tapahtuu? Okei. Okay. No kokeillaan joskus myöhemmin taas. Mun nimi on Roni, muistakaa tykätä tilata ja kommentoida. Ja sanokaa, jos haluatte lisää tätä Hunger Gamesia. Mä yritän pärjää vähän pitempään. Tää on aina sama, kun mä kokeilen jotain uutta. Mä oon ihan täys nyyppä, mutta ei voi mitään. Moro.